vuonna me saatiin useita hyviä ehdokkaita vuoden rautatieteoksi. Jonkun verran jouduttiin keskustelemaan, mutta loppujen lopuksi valinta oli hyvinkin selkeä. Mutta mä kerron ensin muutaman sanasen tästä, että minkälaisia ehdokkuuksia meillä oli. Ja nämä kaikki on erittäin ansiokkaita. Paikantamisjärjestelmä. Paikantamisjärjestelmä on tämmöinen turvallisuuteen ja paikantamiseen liittyvä turvavalvomo, joka varmistaa lähiliikennealueella matkustajaturvallisuutta, eli valvoo kameravalvonnan ja vartijoiden avulla, ja niiden avulla helposti saadaan sinne vartijat paikalle. Tekninen valvomo on kehäradan ansiosta perustettu valvomo, jonka vastuulla on sitten kehäradan tunneleiden teknisten järjestelmien. Elastinen vaihde. Nykyiset vaihteet on rakenteeltaan niin jäykkiä, että tämän jäykkyyden vuoksi tukikerrokseen kohdistuu iso isku. Kiilalukkovaihteen kääntölaitteen ja pysäytinlaitteen yhdistelmä. Tämä on uusi innovaatio, joka on käytössä muun muassa Yaran siilinjä. Lisäksi meillä on VR-yhtymän Ideat-kehiin yhtenä ehdokkaana. Ideat-kehi-järjestelmä on mahdollistanut organisaation sisällä uusien innovatiivisten ideoiden käyttöönoton. Viimeisimpänä, ei vähäisimpänä, tasoristeysten huomiovalojärjestelmä. Se on kustannustehokas tapa toteuttaa tasoristeyksen valvontoja. Markku Nummelin tulee kertomaan valinnan. Joo, ja tässä onkin mielenkiintoinen dokumentti, jonka sai viime vuoden lopulla sähköpostitse, joka perustelee hyvin tämä valintamme. Ja tämä posti on tullut itse asiassa Helsingin poliisin ryöstäjä tutkivalta ryhmältä. Aika jännä lähde. Luen sen suoraan. Ryhmämme on kuluvan vuoden aikana toiminut tiivissä yhteistyössä välillä lähes ympäri vuorokauden liikenneviraston turvavalvomon kanssa. Näissä tilanteissa olemme saaneet turvavalvomon erittäin ammattitaitoiselta henkilökunnalta erinomaista apua kymmenien eri rikostapausten selvittämiseksi.